Niin tässä kohtaa on se aika, kun menee vituiksi. Mun piti jostain keksejä tätä varten ja tällä lailla, mutta unohdin. Niin se on eri asia, että tuleeko ne näistä pois sit sillä tavalla kuin siinä videossa. Sen mä sanoin, että leivontasuklaata ei turhaan sanota leivontasuklaaksi. Ja toinen näistä on leivontasuklaata, toinen ei. Voitte ihan itse miettiä, että kumpi on. Kumpi on ja kumpi ei. Joo. Ehkä näette, mitä mä oon yrittämässä tässä tehdä. Tämmöstä juttua niinku. Mut katsotaan, mitä tästä tulee niinku. Saattaa muodostua yllätyksen ilta. Tää on niinku, ei ihan mennyt kuin Strömsössä tavaraa. Näistä piti tulla semmosia suklaajuttuja. Melkein kuulkaas, tässä on taidetta pelissä, melkein. Ei ihan, näistä voi tehdä ihan oman näköisiä, niin kuin mä oon tässä tehnyt.